joka koskettaa yhä useampia suomalaisia. Erityisopetuksen tarve kouluissa on viime vuosina lisääntynyt, mutta opetusministeriössä valmistellaan nyt jonkinlaista taikatemppua. Vähennetään erityisluokkia ja annetaan tarvittava tuki omassa luokassa. Mutta millä resursseilla? Yhdeksänvuotias Veeti Poutsalo on lähdössä kouluun. Veeti käy Lohjalla Asperger-lapsille tarkoitettua erityisluokkaa. Asperger on autismin sukuinen häiriö, joka ilmenee Veetillä sosiaalisena ja motorisena kömpelyytenä sekä aistiyliherkkyytenä. Tietynlaiset äänet ärsyttää, tietynlaiset kolinat ärsyttää, saati sitten koskettaminen tuntuu lyöntinä aika usein. Et silloin pukeutumis- ja riisutumistilanteet on aika hankalia ja välitunnille menemiset ja muut. Veetin koulunkäynti takkusi jo ensimmäisen luokan keväällä, vaikka Veetin ryhmässä oli vain 14 lasta. Ja Lastenlinnassa diagnostoitiin jo huhtikuussa vakava kouluahdistus ja meidät lähetettiin lastenpsykiatriselle sitten kouluahdistuksen vuoksi ekaluokalla. Silloin kun koulun pitäisi olla kaikista kivointa. Myös toisen vuoden keväällä Veeti siirtyi kotiopetukseen yleisopetuksen ryhmästä. Mikä siinä oli, mikä ei sitten sopinut Veetille? Se oli se koko sosiaalinen paine, mikä sieltä tuli. Ja se etenemisen tahti. Tietyissä oppiaineissa Veeti on niin kuin lahjakkaampi kuin ehkä kaikki muut. Ja toisissa oppiaineissa hän on todella paljon jäljessä. Riikka Poutsalon sinnikkyyden ansiosta Veeti pääsi vihdoin viime syksynä erityisluokalle ja tilanne on muuttunut täysin. Siis lämmitys. He saavat rasvapeitteen ja sitten heitä lämmittää myös se höyhenpeite. Rasvakerros ja höyhenpeite. Tilanne näyttää aivan loistavalta tällä hetkellä. Poika tuo kokeista 10 ja hän kirjoittaa, hän lähtee kouluun, ei kyseenalaista koulun lähtemistä koskaan. Hän toteaa, että ensimmäistä kertaa hänellä on kavereita, vaikka hän on erityisluokalla. Mutta nyt Riikka Poutsalo pelkää, että kaikki muuttuu huonompaan suuntaan. Opetusministeriössä valmistellaan lakiesitystä, jonka tavoitteena on vähentää tällaisia erityisluokkia. Tavoite on, että erityisopetusta annettaisiin yhä useammalle lapselle tavallisessa luokassa. Mä epäilen sitä, että kunnilla ei ole varaa järjestää sitä opetusta niin hyvin kuin nämä erityisoppilaat oikeasti tarvitsis. Millainen luokka tämä on? No pienluokka, 9 oppilasta. Tällä hetkellä oppilaat on kakkosluokkalaisista 6-luokkalaisiin, eli kaikki siitä väliltä. Asperger-piirteet on oppilailla kaikilla. Vuorokausi, mutta sitä päiväähän se tarkoittaa. Luokassa on opettajan lisäksi 2 avustajaa. Olisiko näiden sinun oppilaittesi mahdollista opiskella tavallisessa luokassa? No nämä on jokainen tullut tuolta yleisopetuksen luokasta. Ja ovat kokeilleet sitä kuka minkäkin verran, että siellä se opiskelu ei onnistunut. Että kyllähän heillä sielläkin kokeiltiin kaikenlaisia erityistä tukea, lisätukea, oli avustajaa, jakotunteja, eriytettiin tehtäviä, mutta se ei onnistunut. Oppilaat käyvät avustajan kanssa perusopetuksen luokissa, esimerkiksi käsityö-, musiikki- tai liikuntatunneilla. Uudessa lakiesityksessä Kristiina Auvista hämmästyttää eniten se, että erityisopetuksen järjestämiseen ei luvata lisärahaa lainkaan. Et jos tälläkin hetkellä jo kokeillaan, on kokeiltu avustajaa, ihan kaikkea mahdollista, niin miten se pystyisi vähemmällä rahalla onnistuu ja vähemmällä ihmismäärällä? En tiedä, mihin se pohjautuu. Myöskään Ojamon koulun rehtori Kari-Pekka Vuori ei ymmärrä yhtälöä. No hyvähän se on, jos siellä kaikkea hyvää luvataan, palveluja lisää ja nopeutetaan hoitoon pääsyä ja muuta, niin sehän on tavattoman hyvää, mutta toistan, arvoisat päättäjät, se vaatii resursseja. Ojamon koululla asiat ovat suhteellisen hyvin. Vaikka tässäkin koulussa on jo säästetty ja tukiopetusta karsittu. Tarvetta olisi ainakin 1 erityisopettajalle. Nimenomaan siihen palveluihin pitäisi saada enemmän rahaa. Eli psykologit, kuraattorit, jatkohoidot, perheneuvolat ja myöskin koulun tasolla sitten näitä ryhmiä pitäisi saada jakaa pienempiin, eli perusopetusryhmä jaetaan pienempiin opetusryhmiin.
Opetusministeri on luvannut 16 miljoonaa opetusryhmien pienentämiseksi. Auttaako se tilannetta? Haluan nähdä sen päivän, kun se on korvamerkitty raha. Sitten se auttaa, mutta jos se ei ole korvamerkittyä, niin kunnathan voivat päättää, mihin se laittavat. Erityislasten määrä kasvaa koko ajan ja vastaavasti erityissairaanhoidon palvelut, niin eihän niitä olla mun mielestäni millään lailla lisätty. Mä tarvitaan esimerkiksi lastenpsykiatrian palveluja ja perheneuvolapalveluja. Mä juuri kuulin tällä viikolla, että perheneuvolassakin noin 60 lasta on jonossa. Se on hirveä määrä. Minkälainen päivä oli? Hyvä päivä. Kaikesta huolimatta Riikka Poutsalo haluaa uskoa Veetin tulevaisuuteen. No entäs reissari jotain? Veetin koulu toivottavasti etenee sillä lailla, että 6. luokalla hän käy ehkä satunnaisissa oppiaineissa tässä pienryhmässä. Ja 7. luokalle hän voisi siirtyä ihan normaaliluokalle. Se edellyttää sitä, että tämä luokka pysyy pienenä, että siellä pysyy sitä henkilökuntaa ja mahdollisuuksia muokata sitä opetusta henkilökohtaisesti, että Veeti tarvitsee juuri nyt tällaista opetusta. Ja nyt tämä tilanne on muuttunut. Nyt lennossa vaihdetaankin tyyli toisenlaiseksi ja joustavuutta. Niin kuin kaikki erityisoppilaat. Onnea matkaan Veetille ja kaikille muillekin lapsille ja nuorille. Koska sitä rahaa ei ainakaan enempää tule, täytyy meidän kaikkien kantaa kortemme kekoon. Jokainen voi auttaa ja tukea sitä lähimpänä olevaa. Sitten lähitulevaisuudessahan syrjäseuduilla psykiatrisessa hoidossa olevat ihmiset ilmeisesti aiotaan hoitaa videoyhteyden avulla. Lapsista ja nuorista